Musta joutsena on tunnettu käsite tilastotieteessä. Me puhutaan äärimmäisen harvinaisesta ilmiöstä, niin harvinaisesta, että sitä oikeastaan olemassakaan. Ja tuo finanssikriisi sai nimensä tästä. Sitä ei pitänyt koskaan tulla. Sitä kutsuttiin mustaksi joutseneksi. Juuri tätä asiaa olin miettinyt jo vuosikaudet. Kävelin sanomatalon poikki. Siellä yhden taidegallerian ikkunassa näkyy mustat joutsenet. Menin sinne sisälle, sanoin, että mä haluan tämän hankkia. Ja se oli Kettukin, eli kehitysvammaisten taiteen tukiyhdistyksen taiteilijoita Art Kaarisilta pitää sitä galleriaa nimeltä Pauli Gustafsson, joka oli tämän tehnyt, ja hankin sen tänne sitten näihin meidän tiloihin. Ja huoneessa on aina mielessä, että voi tapahtua jotain täysin epätodennäköistä. Se pitää aina kuitenkin pitää mielessä. Se uusi kriisi ei tule koskaan samassa suunnasta kuin edellinen. Tämä on hieno työ. Mutta hieno asia on sitten myöskin se, että Pauli Gustafsson on tehnyt valoisia, kirkkaita, iloisia joutsenia. Tänne pankkihankinnut on nyt sitten toinen. Se on meidän johtokunnan jäsenen Maria Nykäsen huoneessa. Ja taiteilija elää, hänenkin tunnelmansa elää, mutta aina pitää muistaa, että tämä musta joutsenen mahdollisuus.